Ihminen takertuu pikkulapsen kummalla valheellisiin mielikuviin maailmasta, itsestään ja teoistaan, niiden hyvyyteen sokeasti uskoen. Kasvoillaan moraalisen ihmisen ohut itsetyytyväinen maski, jonka läpi hän toistaa mekaanisesti mainoksista ja elokuvista opittuja tyhjiä pinnallisia lauseita, joille ei löydy mitään vastinetta todellisesta maailmasta, jonka kanssa vastatusten joutuessaan ihminen harkitsee sen aikaa kun jaksaa, ennen kuin antaa periksi, heittäytyy laumakäyttäytymisen vietäväksi ja seuraa kiihottuneen joukon mukana johtajaa, joka viettelee suurin sanoin, joka huokuu röyhkeätä oikeassa olemisen varmuutta, joka osoittaa syyllisen, lietsoo ympärilleen katkeruutta, kateutta, vihaa, ja jonka nimissä ihminen on valmis tekemään mitä tahansa, mitä hyvänsä, sen kaikkein kauheimmankin